Tää on tää intro nyt, let's fucking go. Tervehdys, se olisi Jusu täällä taas. Ei oo tosiaan tullut hetkeen videoita, koska mä oon ollut kipeänä. Tai oon oikeastaan vieläkin vähän kipeänä, niin kuin saatatte hyvin kuulla. Et mulla oli kurkku tosi paskana. Et ei oikein niinku ääni kulkenut niin. Ei oikein voinut kuvata videoita. Mut kuitenkin meitsi on mainittu tämmöisessä Ylen artikkelissa, niin mä haluaisin puhua nyt siitä. Mä pistän tästä linkin kuvaukseen. Tää kertoo niinku, miten Finjaa on ahdisteltu alaikäisenä. Ja tää on muuten mun mielestä ihan asiallinen artikkeli, että tässä puhutaan ihan niinku asiasta. Et sinänsä mulla ei oo mitään niinku kommentoitavaa mihinkään muuhun tässä. Mutta täällä puhutaan mun videosta nimeltä Pinkku Pinskun fanimiitti. 14-vuotiaana hänen videoistaan tehtailtiin nettiin remix, jossa Pinkku Pinsku näyttäisi puhuvan ensimmäisestä seksikerrastaan. Videon tekijä tuli myöhemmin kavereidensa kanssa Sanaksen Ahon fanitapaamiseen ja heitti tätä kondoomilla. Potkaisin sen muualle ja jatkoin tilaisuutta. Siinä kohtaa aloin pelätä jopa meet and greetejä. Me tosiaan käytiin tuolla fanimiitissä Janin, Juustopekonin ja Antin kanssa. Ja tää on siis muuten ihan totta, mutta me ei kyllä heitetty Pinjaa millään kondoomilla. Multa kysyttiin tästä jo aikaisemmin tossa Ylen SuomiTube-dokumentti haastattelussa, missä Pinja oli kuulemma sanonut haastattelussa, että mä olisin tehnyt näin, mikä oikeasti hämmensi mua. Että oikeasti se haastattelu oli kyllä 2/5, koska mä olin ollut silloin koko yön töissä, koska kävin silloin töissä. Ja sitten piti lähteä heti junalla Pasilaan noihin kuvauksiin. Niin mä oon oikeasti ihan vitun kuolleen näkönen siinä videolla. Ja aivotoiminta on about 2/5, jos sitäkään. Mutta en tosiaan muista mitään kondoomia, enkä mä niinku löydä tästä videosta 1000 tuntia pikselien tutkimisen jälkeen mitään kondoomia, mutta kukaan ei ihan varmasti meistä heittänyt mitään kondoomia. Siis eilen mä postasin tosta mun My Storyin Snapchatissa, ja Juustopekoni ainakin oli mun kanssa ihan samaa mieltä, että ei meillä kyllä mitään kondoomia ollut. Ja Anttikin ihan varmasti kysyttäessä vahvistaisi asian, että ei oo pelkästään meitsin varhaisien dementtia tällä kertaa. Et en kyllä tiedä, että tuskin olisin käynyt ton ikäisenä ostamassa kondoomeja kaupasta, oisin varmaan hakenut jonkun banaanin, jos olisi halunnut heittää jotakuta jollain tai ottanut joku kiven maasta. Et tuskin mä olin tossa vaiheessa edes koskenut semmoiseen missään muualla kuin koulun terveydentiedon tunnilla. Ja muutenkin tossa itse artikkelissakin lukee, että sitä kondoomia ei näy videolla. Et mä lupaan, että jos me oltais menty antamaan Pinjalle kondoomi, niin me oltais aivan varmasti näytetty se sillä videolla. Se olisi ollut se pääläppä. Ja mä olisin ihan varmasti mennyt manuaalisesti antamaan sen Pinjalle, eikä me oltais heitetty sitä sillä. Ja jos me oltais heitetty sitä sillä, me oltais varmasti kuvattu, kun me oltais heitetty sitä sillä. Et siellä oli kuitenkin tosi paljon väkeä joka puolella. Joku on saattanut heittää Pinjaa kondoomilla. Mutta se ei ole varmastikaan yksikään näistä herrasmiehistä, sillä me pannaan ilman kumia. Mutta onhan siis toi aika törkeä video sinänsä. Et en mä tollei tekis enää aikuisena. Että tohon aikaan Pinja oli yhdessä semmosen Dompan kanssa. Ja yhdessä videossa Domppa vähän silleen mumisi siellä jotain. Ja jos sä pistit äänet aivan täysille, ja sit sä pistit tekstityksen siihen päälle, niin se vähän kuulosti siltä niin kuin Domppa sanois, että saaks mä nuolla sun pillua? Ja me tosiaan mentiin tonne kysymään, että miten asian laita on. Tietystihän se saatto sanoa jotain aivan muuta. Mut jos siihen pistää tekstityksen päälle, ja sitten sä luet sitä tekstiä samalla kun se ääni kuuluu, ja se kuulostais vähän samalta, niin sun aivot automaattisesti kääntää sen silleen, että se kuulostaa siltä. Ja tekee ihmeitä. Et ton takia sä kuulet leffat paremmin, jos on tekstitykset päällä. Tai ainakin itse kuulen leffan silloin paremmin. Ja sitten loppujen lopuksi, vaikka se olisi kysynyt noin, niin onhan toi sinänsä ihan asiallinen kysymys, että ainakin se kysy. Alun perinhän, kun mä menin sinne fanimiittiin, niin mä kuvittelin, että mä en pääse sinne sisälle. Että sen ei pitänyt edes kuulua siihen videoon. Vaan Snapchatissa joku Jonne tarjos, että Juustopekoni voi mennä sen kausilipulla sinne sisälle. Ja hän olisi sitten käynyt ehkä kysymässä. En mä tiedä, mikä se suunnitelma olisi. Se olisi käynyt siellä kuvaamassa vähän Pinjaa, siitä olisi saanut hyvän video. Mä en sitten muista, miten me oikeasti saatiin ne liput sinne. Ehkä mulla on varhaisien dementtia. Kun mä en oikeesti halunnut maksaa niistä. Nyt me mennään kämpimään sinne superparkin ulkopuolelle, koska en vitussa maksa 20, että pääsen sisään. Mulla on aika vahva muistikuva, että joku osti ne mulle. Mut siinä on kans pieni chanssi, että se Pinjan fanimiitin liput makso vähemmän kuin mitä mä kuvittelin. Ja mä ostin ne sittenkin. Mut mä en oikeesti muista. Mutta Juustopekoni tosiaan meni sillä jonkun muun kausilipulla sitten. Siitä vähän enemmän kohta. No siellä itse miitissä mä sitten otin yhteiskuvia.
Ja kävin kysymässä Pinjalta, että saiko domppa lipasta. Saiko domppa nuolla? Me kanssa niinku pidettiin siellä semikovaa ääntä. Mutta sitten loppujen lopuksi mä kiltisti jonotin siellä ja kävin ottamassa Pinkku Pinskun ja Miklun kanssa yhteiskuva ja lähin pois. Et mun mielestä mä en edes sanonut Pinjalle siinä mitään. Ja sitten kun juustopekoni oli mennyt jonkun muun kausilipulla sinne, niin ne työntekijät kävi repimässä sen ulos sieltä. Se oli oikeesti hyvä. Sitten ne istutti sen jonnen ja sitten juustopekonin sinne niin kuin ulkopuolelle. Ja sitten ne soitti kummankin vanhemmille ja se jonne oli vaan itkenyt siellä. Se oli oikeesti tosi paha. Se oli oikeesti tosi paha. Mä oon pahoillani tälle kyseiselle äijälle. Se vaan halusi, että juustopekoni pääsee Pinkku Pinskun fanimiittiin. Ja sai ihan vitulliset huudot. Et onhan toi nyt aika törkeä video sinänsä, mut mä sanoisin, että jos noi meidän kysymykset Pinjalle olisi ollut asiallisempia, niin sitten se olisi ollut ehkä ihan ok. Et kyllä mä sinänsä ymmärrän, miksi Pinja sanoo tässä artikkelissa, että siinä kohtaa aloin pelätä jopa meet and greetejä. Koska olisahan toi nyt aika paha, jos olisi tuolla vetämässä jotain fanimiittiä ja sitten Jusu ja Jusun kaverit tulee siihen pitämään ihan jäätävän kovaa ääntä. Ja sit niillä on ihan jäätävä jonnelauma ympärillä. Et en mä kyllä tekis noin enää aikuisena oikeesti. Toi on aika paha. Mut voin kyllä sanoa Pini, että se oli kyllä aika paha mennä Pinkku Pinskun fanimiittiin myös, täytyy sanoa. Tunne oli molemmin puolinen. Tää vahvasti muistuttaa mua eräästä toisesta tubettajasta, joka meni erääseen toisen naisen fanimiittiin. Mutta se droppasi siellä N-sanat niinku Nuken kodissa. Et en mä sit tiedä, oliko se parempi vai pahempi. Mut sinänsä jos miettii, et kadunko mä sitten noita juttuja, mitä mä tein, niin en mä sinänsä kadu ainakaan sitä ihan koko juttua, jotain yksittäisiä asioita olisi voinut tehdä eri tavalla. Mutta pitää muistaa, että tää koko juttu alkoi siitä, että mä tein Pinjasta semmosen sinä tuupa paska sanamiksauksen nimeltä Pinkku Pinskun eka seksikerta. Se oli 32 sekuntia pitkä. Mulla meni sen tekemiseen varmaan alle 15 minuuttia. Ja mä tosiaan latasin sen mun kakkoskanavalle, kun mä kelasin, että tuskin edes 1000 ihmistä haluu katsoa tätä. Et se oli niin paska, ihan huono läppä ja niin lyhyt, että tuskin ketään kiinnostaa. Et niinku ei oo edes tarpeeksi hyvä mun ykköskanavalle. Tää menee tänne kakkoskanavalle, minne mä tungen turhaa paskaa. Ja oikeesti paska videohan se on. Jos me niinku katsotaan tätä, niin kyllähän tää on paska video. Voittaja sai vetää toisiin takamuksille. Tuuko osu siihen nysän kanssa. Mä menen ihan panikki, mä menen makasien maahan, mä laan vaan huuta ja itkee. Et ei tohon on niinku nähty vaivaa melkein yhtään. Ja toi koko vitsi on niin kuin ihan paska. Mut kuitenkin mä menin tästä sitten nukkumaan. Ja aamulla kun mä heräsin, niin se video oli ykkösenä trendaavissa. No, Pinja ei sitten yhtään tykännyt tästä jutusta, vaan se uhkaili mua isommalla jutulla Snapchatissa, millä se kai meinas dompan kulliin, mutta en oo ihan varma. Sitten se copyright strikkas sen mun videon. Ja se nyt ei oo sinänsä iso juttu, jos te mietitte, että joo, se on mun kakkoskanavalla. Ja alun perinkin niin kuin se oli aika huono mun videosta. Ja alun perinkin se oli mun mielestä aika huono, mut kyllähän tommosia sanamiksauksia saa tehdä. Ja toi oli niin kun varmaan ainoa mun video, mikä on ikinä ollut trendaavien ykkösenä. Mulla on ollut monta videoa trendaavien kakkosena, mutta en muista, onko ollut ykkösenä muita. Niin kyllä te voitte varmaan ymmärtää, että tekee mieli pitää tommonen video. Että niinku, jos toi video olisi saanut sen 1000 näyttökertaa, mitä mä alun perin odotin, ja Pinkku Pinsku olisi ottanut sen silloin alas, niin ei mua olisi sitten kiinnostanut ollenkaan. Siihen aikaan, kun mä tein ton, ja oikeastaan kyllä vieläkin, niin ei se video mun mielestä ollut niin hirveä. Että Pinja oli selvästi eri mieltä, mutta se niin kuin syvästi hämmästytti mut, että niin kuin joku voi suuttua tommosesta. Et mä en oikeasti voinut kuvitella ees, että joku voisi suuttua noin tyhmästä jutusta. Varsinkin kun se video näytti niin selvästi feikiltä. Toisaalta Pinja oli tosi nuori, niin ehkä se selittää sitä reaktioa vähän. Että tosiaan tohon aikaan mä olin 15 ja Pinja oli 14. Mä täytän 22. Joo, 6 vuotta sitten. Siis miettikää, kun tästä on kohta vuosikymmen, mitä helvettiä. Että sinänsä toi olisi ollut ihan hyvä trollaus Pinjalle ton videon alasottamisesta, jos me oltais menty tonne kyselemään jotain järkevämpää kysymystä, eikä dompan lipasuista. Ja sitten nyt aikuisena mä olisin tehnyt sen niin, että mä olisin pistänyt sen copyright counter notification, mikä ikinä on suomeksi valituksen. Se valitus on hyvä sana. Vasta valituksen olisin pistänyt sinne niin. Ja sitten mä olisin odottanut, että se strike poistuu. Ja varmaan valittanut videolla, mutta
En olisi mennyt fanimiittiin trollailemaan. Että sinänsä tässä artikkelissa on asia virhe. Tai no tällä hetkellä se on sinänsä sana sanaa vastaan. Että Pinjallahan on enemmän tilaajia kuin mulla, niin se on oikeassa. Mutta ei me kyllä oikeasti heitetty sitä kondoomilla. Ja mun mielestä on kanssa outoa, että mut mainitaan artikkelissa, missä puhutaan siitä, kuinka niinku aikuiset ihmiset on ahdistellut Pinjaa. Ja sit mä olin itse tollon niinku 15, eikä sitä mainita missään. Mut toisaalta tossa ei kyllä mainita sen niinku videonkaan nimeä, ja ei sitä mun ikään ole vaikea päätellä, jos sen videon etsii ja katsoo mua. Kyllä sen niinku huomaa. Lisäksi tässä kohtaa, missä puhutaan tästä mun videosta, niin toi otsikko on setämiesten fantasia. Muutenkin suurin osa noista muista jutuista tuossa artikkelissa on vähän enemmän hooseita kuin meitsin trollaukset, mutta kuitenkin kai toikin sitten lasketaan seksuaaliseksi ahdisteluksi. Niin siinä lukee! Niin, siinä lukee. Et sille loppujen lopuksi, jos multa kysytään, toi koko juttu on ihan vitun tyhmä. Se on mun mielipide ihan virallisesti, jos pitää johonkin niinku se lainata. Toi koko tilanne oli ihan vitun tyhmä. Että ihan niinku kummaltakin puolelta tuli mun mielestä ihan niinku tyhmää toimintaa. Mutta se on kai tommosille 14-15 kesäsille aika tyypillistä toimintaa. Mutta harvemmin sitä niinku dokumentoidaan massoille tällä tavalla. Että pitää muistaa, että loppujen lopuksi, sillä ei ole väliä, onko se eettisesti tehty, kunhan se on eeppisesti tehty. Kiitti meitsi tästä kiittää ja kuittaa, tilatkaa jos tilatututtaa, meillä olisi ihan just 100K enää 1500 tilaajaa, niin äkkiä niitä tilaajia, siis mulla on synttärit 8 päivän päästä, äijät nyt painakaa sitä tilaa nappia. Hei, hei.